No niin. Eipä oo tullut harrastettuakaan. Tämä on niin mielenkiintoinen juttu, että pitää alkaa kuvoa. Naapuri päätti porata vissiin seinään reihin. Tuonne vissiin tulee huomenna korjattu seinä. Kun kenellekään ei tullut mieleen suojata mitään, kun rupesi porailemaan. Welcome to fucking Russia. Semmosta. Onneksi on tää pussiton imuri. Ei tarvitse pölypussia käyttää tyhjää. Laittaa hommat siistiksi. Mitähän muuta iloista tässä nyt olisi tapahtunut. Mä en se ihmetä. Vitummoinen flunssa. Sen verran on tapahtunut. Sitä on täällä asti sitä saatana muhju. Ai vittu. Intersneetin saavat kuntoon onneksi tänään. Rock'n'roll. Päin tässä muuta ihmettä on tapahtunut. Saa sitä saatana tauvi helvetti. Perkele, kun ei henki kuule. Varsinkaan nyt niin tällä semmonen savusumu niinku paremmassakin kaivoksessa, että kylpy. 2 viikkoa asunut. Tänään sain netin ja vieläkään saa lämmitä vettä. Ei mikään suuri himo kyllä tonne suihkuun. Eipäs tuolta ole tullut mitään. Se ei oo vissiin yhteydessä tuohon reikään. Joo. Niiskut. Iteekki valot. Ei perkettä. Joo, mitähän tässä tasas. No tuo oli kans mielenkiintoinen asia. Ei tässä ihmeitä. Mitäs täällä näkyy? Samaa kuin tuolla toisesta. Joo, semmonen kaakeliperin pojat saatana. Keksivät tehdä. Ei muuta.